Mikael Laihonen, vähän raskasta muisteltavaa viimeinen kotipelitappio täällä kotihallissa, mutta nyt ollaan menossa kohti uutta. Salon Vilmas tulossa vastaan, mitä olette käyneet joukkueella läpi, että Salo kaatuisi myöskin täällä kotihallissa, niin kuin kaatui heidän omassa kotihallissaan alkukaudesta. No joo, se oli aika rankka peli henkisesti kaikille, se jotenkin ollaan tehty mun mielestä oikeasti niin kuin kovaa työtä täällä treeneissä, niin kuin, ja sitten kun se ei maksa niin kuin mitään takaisin kentällä, niin on se niin kuin raskasta, mutta ollaan nyt katsottu meidän peliä niin kuin eilen koko ilta yhdessä ja tehdään jonkun verran muutoksia huomiselle ja sitten jatkoon, niin toivottavasti saadaan käyttöön meidän vahvuuksia paremmin, että ei ehkä ole niin kuin pelattu ihan niiden mukaan, että ollaan pelattu vähän muuta, mutta kyllä luotto on niin kuin kaikilla, että saadaan niin kuin käännettyä tämä vielä tästä. No Salo on kova porukka ja varmasti koko sarjan ennakkosuosikkeja ihan sinne niin sanotusti päätyyn saakka, niin mitkä on semmoisia asioita, minkä tuutte nyt erityisesti kiinnittää sitä huomioon, että Salo täällä kotihallissa kaatuisi? No joo, Salo on siis aina niin kuin hyvällä rutiinilla vetää. Nyt ne olisiko ne 5 voittoa viimeistä 6 pelistä. Olette hyvässä vireessä, no, että vaikka voitte alkukaudesta, niin se täytyy unohtaa ja katsoa vaan niin kuin viimeiset 5 peliä. Siellä on tietyt pelaajat, jotka kaikki tietää Salon vahvuudet ja se on niin kuin hyvällä rutiinilla vetää ja sitten niillä on muutama amerikkalainen, niin kun pelaa nopeita kenttää, niin se pitää olla valmiina pelaa niiden kanssa. Kiitos Mikael tästä ja toivotaan hyvää matsia ja tietysti voittoa tänne kotiin. Kiitos paljon. Kiitos. Teemu Rannikko, Salon Vilpas Vikingsien valmentaja. Suomalainen koripallon ikoni, sä oot tehnyt pitkän ja todella näyttävän uran koripallon parissa. Miltä se Teemu tuntuu nyt olla siellä, niin kuin siellä penkin päässä niin sanotusti sparraamassa kavereita hyviin suorituksiin? No onhan se mukavaa, että kuitenkin kauan sitä, tai pelaajauran aikana jo mietti, että onkohan se seuraava askel sitten valmennuksen puolella ja nyt saa toista kautta sitten olla mukana valmennuksessa, että Vilppaan apuvalmentajana viime vuonna ja tänä vuonna, ja nyt sen syksyllä sitten ekaa kertaa myöskin Susi-jengin mukana, niin todella mukava ollut ja paljon oppinut myöskin tässä lyhyessä ajassa valmentamisesta myöskin. Niin, se on niin kuin mielenkiintoinen kysymys, että kun sä oot ollut siellä nimenomaan tekemässä sitä tulosta siellä kentän viivojen sisäpuolella, niin minkälainen niin kuin hyppäys se on sit sinne toiselle puolelle? Koetko sä itse, että siitä urasta on jo niin paljon ammennettu, että sun on helppo antaa sitä eteenpäin? No helppo, että kuitenkin aika hienosta ja tietyllä tapaa taktisestakin teknisestä lajista puhutaan, niin ei se ikinä helppo ole yhdelläkään valmentajalla niitä oppeja eteenpäin viedä ja tietenkin itse sitten pelaajana myöskin olin sellainen, joka aika paljon jo uran aikana yritti ainakin auttaa muita pelaajia ja ei tietenkään mikään valmentaja ollut, mutta kuitenkin ajatusmaailmallisesti myöskin vähän sitä valmennuksen puolelta otin siihen omaan pelaamiseen ja joukkuepelaamiseen, niin tietyllä tapaa varmasti helpotti hyppäämistä valmennusrooliin, mutta et kyllähän se on täysin eri asia olla pelaajana tai valmentajana, että pelaaja on kuitenkin siellä kentän sisäpuolella, niin kuin sanoit, ja pallo pelissä ja valmentaja kuitenkin on se ulkopuolella, eikä saa edes koskea palloa, niin onhan se isoja eroja. Kyllä. No, tästä meillä riittäisi Teemu asiaa yhden äänikirjan verran, mutta mennään konkreettisempaan asiaan, mennään siihen, että Salon Vilpas on tulossa tänne lauantaina Nokian vieraaksi ja sarja on nyt on pelattu sitten semmoinen noin 11 kierrosta keskimäärin, niin lyhyesti kysymys, että millä fiiliksellä te olette siellä omassa joukkueessa, kuka teidän sarja on niin kuin alkanut, kun olette tuossa keskivaiheella viidennellä siellä tällä hetkellä? No ihan hyvin fiiliksellä tällä hetkellä, että alkukausi oli haastava ja tuli tappioita enemmän kuin voittoja, mutta nyt neljä ottelu voittoputke sitten, niin totta kai se parantaa mieltä ja tekeminen on mennyt parempaan suuntaan, että alkukauden pelit nyt ei,
ei ne huonoja ollut, mutta hävittiin varsinkin vieraskentällä. Vieraskentää kaikki matsit ja jouduttiin tekemään yksi jenkkivaihdos siinä ja mun mielestä nyt on paremmat palaset tällä hetkellä ja joukkue on parantanut otteita niin peleissä, mutta varsinkin siellä treeneissä, missä se kaikki työ tehdään ja pelit on vaan sitten näyttämään, että miten on treenattu. Tämä on varmaan tämä koripallon suola, että tämä on niin ihmeellinen laji. Niinhän mekin käytiin siellä vajalla rosterilla teillä kääntämässä teidän kylki kotihallissa hallissa siellä alkukaudesta. Ja nyt voi sanoa, että kun katsellaan tuonne muutaman päivän taakse, niin ei niin kauheasti naurata täällä BC-nokialaisittain. Mutta minkälaisin fiiliksin tuutte ottaa BC-nokian vastaan lauantaina? No onhan se totta kai meille sellainen revanssi, että hävittiin, niin kuin sanoit niin kotiavaus kotihallissa ja meiltä kehno peli siihen ja ei oltu valmiita siihen Nokian fyysisyyteen ja aggressiivisuuteen kummassakaan pääsi kenttään. Ja totta kai sen jälkeen on 10 peli pelattu ja joukkueet on muuttunut, mutta et kyllähän me muistetaan, miten se peli meni ja nyt pitää näyttää sitten, että Nokialla tietenkin viime peli oli ohi peli Lapua vastaan ja sen verran hyvin päävalmentaja Gibsonin tunne ja hänen kanssaan alaisuudessaan vuoden pelata, että se peli on kyllä varmasti siellä nollattu ja nyt on iso näytön halu kotijoukkueella, että meidän pitää olla kyllä heti valmiita, kun pallo nousee ilmaan. Onko Nokialla jotakin semmoisia tekijöitä tai asioita, minkä te erityisesti kiinnitätte huomioon? No varmasti se fyysisyys ja aggressiivisuus, ja niin kuin sanoin, oli ohi peli heiltä, niin tietää, että tulee vielä kahta kovemmin. Että se on sellainen, mun mielestä aina Gregin joukkueita vastaan pitää pystyä vastaamaan siihen, että taktiset asiat on sitten niin prioriteetti numero 2, että ensimmäinen on se pelivalmius ja läsnäolo siihen, että mitään ei tule ilmaiseksi kummassakaan päässä ja olla valmiina siihen oikein aggressiivisen puolustukseen, että pitää saada meidän hyvä tai puolenkentän hyökkäys liikkeelle eikä jäädä staattiseksi ja sitten taas omassa päässä niin puolustuslevypallot ja kaikki irtopallot ja tällaiset pitää meidän voittaa eikä antaa niitä Nokialle. Kiitos Teemu tästä. Katselen tässä samalla ikkunasta ulos. Lunta tuiskuttaa ihan hirvittävästi. Ajakaa varovasti. Olette äärimmäisen tervetulleita tänne Nokialle ja katsotaan sitten kuinka meidän taistossa käy. Kiitoksia.